taiteen keinoin voi tuoda esille tällaisia se kauneus ja sellainen yksinkertaisia juttuja, mitä meidän ympärillä on. Ja se sitten herättää just tällaisia ajatuksia, mitä ehkä muuten kävelisi vaan ohi, mutta sitten sen huomaa ja tulee joku tunne siitä, niin sitten se on tehnyt työnsä. Ja sekin, että näkeekö se ulkopuolelta katsoa ihminen, näkeekö se vai näkeekö se vaan se, mitä se haluaa nähdä? Joo, se on. Jos on kysyttävää niin just tai jotain, niin se voi. Muuten mä jatkan, vaikka mulla on niin monta kuvaa. Tää on vähän huono kuva, mutta tää on meidän toinen taiteilija, joka oli tänä vuonna just Ranskasta käymässä. Hän oli sen kuukauden myös siellä residenssissä. 8 päivässä hän rakensi veneen. Ihan niinku hurjaa. Hän tuli, mä hain hänelle kaikki materiaalit, sitten mä olin viikon poissa, tulin takaisin, niin hän seilasi sillä veneellä tuolla niinku saarien välillä. Joten hän rakensi vanerista toimivan purjeveneen itselleen. Ja hänen se koko projekti oli se sitten, vaikka se 8 päivää kesti se veneen rakentaminen, mutta hän joka päivä yritti niinku purjehtia sen kanssa. Ja hänen se ajatus oli siinä kanssa, mikä se on migration, niin se, että pitää ei maahanmuuttanut, mutta kun pitää lähteä joltain, niin hän teki siitä videon vielä, sen videon nimi, että miten paeta saaresta tavallaan, että miten ihminen, kun on se pakko päästä jonnekin, mitä hän tekee. Joten tämä oli hänen vene ja hän oikeasti pääsikin siihen toiseen saareen tämän kanssa. Hän luuli, että hän uppoo sen kanssa, mutta se kestikin. Ja loppujen lopuksi hän sitten ripusti sen puuhun. Ja se on aika pahan tuntusta, kun on nähnyt sitä venettä joka päivä vedessä ja toimivana. Ja sitten yhtäkkiä se on maalla puussa kiinni. Ja se ei liiku mihinkään enää, se on otettu pois sitä omasta elementistään jotenkin. Että se oli aika raju jotenkin kohtaaminen nähdä tätä teosta sitten siellä metsässä. Mutta hänelle se on jätetty sinne seuraavalle ihmiselle, kenellä on tarvetta siihen tavallaan. Ja siinä on kaikki vielä, jos menee toisella puolella, se on kaikki purjeet, kaikki tarvittavat osat vielä tavalla. Se on ommeltu rautalangalla yhteen se vene. Se on porattu pieniä reikiä ja sitten ommeltu rautalangalla. Että hirmu hieno käsityö myöskin. Tossa hän purjehtii sen veneen kanssa. Tää eka mikä on tässä näin. Niin se on se vene. Sitten seuraava. Tää on latvialainen nuori taiteilija, joka teki tällaisen teoksen. Ja tää on vähän niinku aallonmurtaja keskellä metsää. Ja tääkin liittyy siihen kitkateemaan ja just tähän niinku, mitä meillä oli ajatuksena, että nämä ihmismäärät, millainen ne liikkuu ja nyt maailmassa ja mitä siinä tapahtuu. Mutta hän halusi tällä jotenkin rakentaa sellaista turvallista tilaa, niin kuin, että se aallonmurtaja on se ero siinä, että missä on turvallista ja missä ei. Kaikki halutaan olla turvallisilla vesillä. Ja hän sitten rakensi sen murtaja siihen, missä saadaan olla turvassa. Tässä on 106 tällaista valtavaa tyynyä, jotka on sijoitettu metsään. Ja tähän liittyen pitää muistaa myös se kaikki työ, mikä tähän menee. Jos joku tulee Latviasta ja tekee tuollaisen teoksen, niin eihän se voi vaan silleen poksauttaa. Että tässäkin oli se, että piti löytää, ne on täytetty sahanpuruilla, että sitten piti löytää paikalliset sahat, missä myös sitä sahanpurua hakea. Ja niissä oli pari eri. Ja sitten niin kuin paikalliset rouvat tuli auttamaan ja ompelemaan niitä niin kuin kiinni, niitä tyynyjä. Et siihen liittyy paljon enemmän kuin vaan se, että sinne tuodaan joku teosta ja tehdään. Et siinä tulee just se kontakti siihen yhteisöön myöskin. Ja se on todella antoisaa. Ja sitten tässä me raahataan sinne metsään sitten nämä
Ne oli jotain 30 kiloa kappale ne isot ja sitten pienemmät oli ehkä jotain 15 kiloa ja 106. Niitä piti sinne metsään raahata. Siinä on aikamoinen työ, mutta se on hauskaa ja meillä on se sellainen viikko aina, jolloin me kaikki ollaan paikalla ja sitten tehdään yhdessä tätä ja meillä on kokki, joka tekee meille ruokaa, pidetään hyvin niin kuin huolta taiteilijoista. Se, mitä mä sanoin aikaisemmin, että meillä on yksi filosofia tässä näin kanssa, että taiteilija pitää saada palkkaa työstään, koska se ei ole itsestään selvyyttä niin kuin Suomessa ainakaan. Joten meille on tärkeää, että taiteilija tuntee, että hän on tärkeä ja tekee tärkeää työtä, että arvostetaan. Ja just sillä, että me hoidetaan, että saa asua kivasti, tehdään ruuat, autetaan, niin se antaa sellaista. Ja mä luulen, että se on meidän yksi kans niin kuin, syy onnistumiseen jotenkin se, että meillä oli, se tulee vähän myöhemmin, mä hyppään siihen, mutta meillä oli pari vuotta sitten niin Antti Laitinen, joka on yksi Suomen tunnetuimmista niin taiteilijoista. Hän oli just ollut Venetsian Biennaalessa edustamassa Suomea. Ja sitten hän oli Korppoon metsässä ja kaikki oli silleen, mitä? Että miksi? Niin kuin, että hänellä on nyt niin kuin menoja joka paikka, että miksi hän on niin kuin teillä? Mutta jos jotenkin pitää huolta taiteilijoista ja näin, niin sitten se sana leviää myöskin niin kuin siitä tapahtumasta. Ja niin kuin ne tietää sen, että hei, tuossa on hyvä paikka, että me halutaan niin kuin mennä siihen mukaan, että tämä on hyvä juttu. Ja silloin jotenkin saa kans niin kuin ne hyvät taiteilijat tulemaan ja tekemään. Ja tässä raahataan. Mutta ei tarvitse aina olla sellaista kamalan isoa ja näyttävää ja sellaista, vaan se voi myös olla todella pienimuotoista. Niin kuin tämä meidän kutsuma taiteilija Anna Nyrén, joka itse asiassa asuu siellä saaristossa. Aina pyritään siihen, että on jonkinlainen myös paikallinen taiteilija mukana tai kello on joku yhteys saaristoon. Ja tämä on Anna Nyrénin teos Same but different. Ja hän on käyttänyt ihan vaan tällaisia niin kuin sukkulentteja. Onko ne suomeksi kanssa sukkulentteja? Ne on niin kuin kaktukseja tai tavallaan tällaisia. Ja hän on istuttanut... Mehikasveja. Mitä? Mehikasveja. Niin, joo, ei. Kun nämä on sellaisia kasveja, mitä kasvaa jossain niin kuin aavikossa tai näin, ei Suomessa ollenkaan. Niin niitä hän on istuttanut siihen metsään. Ja tämäkin lähti, tai hän teki pari vuotta sitten meille teoksen, joka käsitteli tätä teemaa, että miten, kuka niin kuin kuuluu mihinkin. Ja niin kuin hän käytti silloin just tällaisia tosi värikkeitä kasveja ja kaktuksia ja näin ja pisti ne siihen metsään. Ja sitä teemaa jotenkin, että jos tulee jostain muualta, että onko se Onko se ihan oikeita kasveja? On oikeita kasveja, joo. Miten ne ihan kuolee sillä talven? Joo. Tämähän näyttely on syyskuun loppuun, mutta tavallaan sekin voi olla osa sitä teosta, että jos ne kuolee, tavallaan se, että niin kuin ei pärjännytkään Suomen rajuissa talvessa tai näin. Ja tänä vuonna hän käytti vaan näitä, ne ei ollut niin värikkäitä, ei niin silleen eroavia jotenkin, mutta kuitenkin erilaisia. Ja näillä on hirveän niin kuin, herkät juuristot tai tällaiset, mutta kuitenkin tosi vahvoja kasveja. Hänelle oli tärkeää se, että kun Nauvossa oli nyt syksyn ja talven aikana näitä turvapaikanhakijoita ja nehän, siis niitä oli 100 pikkukylässä niin kuin Nauvua, että sehän totta kai kaikille jotenkin tuli jotenkin elämään. Ei voinut olla oikein niin tapaamatta niitä ja jotenkin, että ne teki jonkun vaikutuksen. Mutta hänelle just tämä teos on symboli vähän niin kuin siitä, että miten vieras laji, miten ne niin kuin pärjää ja niin kuin meidän maastossa ja sopiiko ne siihen tai eikö sovi, onko ne uhka tai onko ne rikkaus ja näin poispäin. Mutta sellainen, että se voi olla myös tosi pieni. Ja sitten samalla mulla ei ole siitä kuvia, mutta meillä oli USAsta, Amerikasta tyttö, mä sanon nuorinainen taiteilija, joka tuli kanssa tekemään hajuista teos. Ja se oli kans niinku todella niinku iso kontrasti just niihin isoihin tyynyihin, niin yhtäkkiä on vaan sellainen, mikä niinku on vaan hajuista. Oli sellaiset pienet lasikuvut, mitä saa nostaa ja haistella hajuja. Ja siinä on käytetty
oli käytetty tällaista niin kuin Wunderbaum niin kuin teko sellaista hajusta, mitä pitäisi olla niin kuin mäntytuoksua tai jotain. Mutta sitten siinä oli myös niin kuin ihan vaan pieniä palasia tai oksia, mitä hän oli löytänyt tästä metsästä, mitä oli yhden lasikuvun alla. Sen kun tuoksui, niin siinä tuli oikeasti se niin kuin vangitsee sen puun tuoksun. Ja sitten kun sä oot haistellut ne kaikki eri tuoksut, niin sitten kun sä kävelet metsästä, niin jotenkin sä huomaat paljon enemmän sen, että mitä siellä ympärillä oikeasti tuoksuu ja että se tavallaan avaa sen. Että se voi myös olla tosi pientä, ettei tarvitse olla niin näyttävää. Sitten meillä oli toinen suomalainen taiteilija Heini Nieminen Kotkasta. Ja hän sitten lähestyi tätä teemaa ihan eri tavalla. Että hänen lähtökohta oli just vanhukset Suomessa ja miten niitä kohdellaan ja miten me nyt tänä päivänä niin kuin rakennetaan niin kuin sellaista. Ja tavallaan niin kuin ne vaikeudet, mitä ne joutuu kohtaan ja niin kuin, siinä on yli 100 tällaista niin kuin kävelykeppiä niin kuin siinä vaikeassa maastossa, että mitä ne joutuu käymään läpi. Mutta sitten muistoksi takana on 2 kuvaa nuorista ihmisistä. Ja se on tavallaan muistona siitä, että kaikkihan on ollut nuoria ja kaikki on niin kuin kokenut samoja asioita, mitä me ollaan koettu ja tehnyt ja samoja unelmia ja näin. Ja tavallaan se mitä me nyt rakennetaan, minkälainen kohtelu ja minkälainen niin kuin just tämä vanhuuden huolto sanotakseni on, niin sehän tulee meidän omaan nilkkaan sitten niin kuin jossain vaiheessa, että se on niin kuin ympyrä. Että se mitä me rakennetaan, niin se tulee meidän omalle kohdalle tavallaan. Muistutus siitä. Niin ja tuossa kohtaa, kun moni ihmiset on nuoria, niin tuossa kohtaa he eivät odota kuolemaa, vaan elämää. Niin toisaalta se pitäisi olla mahdollista odottaa loppuun asti. Että liian monta ihmistä, ainakin mä olen niin kuin kokenut, että kun siirtyy hoitolaitokseen, niin se sanominen on jo se, että voi kun olisin kuollut ennen kuin tulen tänne. Että ihminen haluaisi kuolla pois. Ja kumminkin se elämä olisi elämisen arvoinen niin kauan kuin se elämä on olemassa. Että senkin takia niin pitäisi olla noin samat kuvat ja edelleen niin kuin sitten ryppysenä ja elämää nähneenä, mutta vielä se siitä, että tämän päivän saan vielä elää. Ja se just, että pitäisi tehdä sen elämisen arvoisen niin, jotenkin. Niin, meidän muiden niin kuin heidän eteensä. Kyllä. Joten eri lähestymistapoja kanssa meidän asettamaan teemaan. Onko tästä, nyt mä siirryn viime vuoden näyttelyyn, että jos on tästä jotain kysyttävää tai